Tikwin de game simi Indiana til Marsuta, ni denne game simi Ritternom mi, kan alt lidt marslun ni kultin ne put. Ritternok stik polemik, brudt det dan rattato, ingen sin rattato, kisuk emiliato, to kakorsa mik på esajaslu, Ritterslu. Angutin i nusutuni, minik mulle plaatu kultin ne på kurang næsvartumik. Angutin sliner simasutunen minaret pikkunakak, tässä ni kerääsi tässä sit uimin nennissä, mutta pärjää fissa kaadua ramik. Ajo kun angu titin osmasut finaadottut, tässä asut Emil Geisler, ämmä Gary Hall ja tässä kemin annossa. Nädingin kadutik, kun ämmä osutik Emil Geisler, ajo ngauk, tämä meru artikuin tekemisä kannani kultsinnelluni.